Ehdottomasti. Tämä mies voi vaikka pistää kapuloita ennakkosuosikin Topi Raitasen rattaisiin. Siis 1500 metriä, sama homma kuin Rickardsonilla, 3000 metriä esteetön Raitasen päämatka. Mutta nyt tällä 1500 hän hyökkää, miksipä ei vaikka 3.40 kimppuun. 3.40 alitus edellisen kerran suomalaisvoimin nähty. Tosiaan 2012, 18.7.2012 Niklas Sandels silloin alle 3.40, samana vuonna myöskin Bärida alle 3.40. Aika harvinaista herkkua se suomalaisittain on ollut. Ja tänään siihen on varmaan kaikki edellytykset. Hassi aloittaa jäniksenä ja Ville Lampinen siitä jatkaa. Toivottavasti saadaan jänis vauhtia sinne yli kilometrin, 1100 metrin saakka. Tässä on Topi Raitanen, iloiset tuulettelut. Siinä hän on kääntänyt jo katseet olympiakauteen, mutta nyt tietenkin lähitulevaisuudessa on tämä 1500 metriä. Ja Rinne haluaa myös sinne 3.40 alle urallaan, onko se tänään tai joku toinen päivä. Mutta moninkertainen 1500 metrin Suomen mestari on Rinne. Rinne on erinomaisessa kunnossa ja tämä juoksu on vähän niin kuin tehty Joonas Rinteelle. Hänellä on käytännössä kolme jänistä edessään, mitä todennäköisemmin ensin. Ensin Lauri Hassi vetää, sitten Ville Lampinen ja todennäköisesti siitä Topi Raitanen. Ja kunhan siinä porukassa pysyy, niin lopussa voidaan nähdä todella kova kamppailu. 7 kertaa Raitanen Rinne kohdanneet. Kerran Rinne on pystynyt tonni vitosella Raitasen voittamaan. Ja uusi mahdollisuus muutaman sekunnin kuluttua. Vielä muutaman sekunnin valmistelut ja kohta komennus juoksijoille viivan taakse. Ja 1500 metriä alkaa. Jarkko kaivaa kellon esiin ja haluaa tiukat ajat ja väliajat, mihin kyyti ollaan menossa. Ja hyviä jäniksiä siis tässä kilpailussa riittää. Ville Lampinenkin 7-kertainen Suomen mestari lyhyemmiltä matkoilta. Tämä mustapaita siinä odottelee, että sieltä tulee tämä ykkösjänis vetämään porukkaa. Ensimmäiset metrit viety ja kovalla kyydillä lähdetään. Jänikset ja kolme siihen päälle pystyvät seuraamaan tässä kyydissä. Raitanen numero yksi, selkeä Rinne hänen takanaan. Ja samassa porukassa lähtee tähän vauhtiin lähtee myös Muhammed Abuehetreiri. Punainen lippis päässään. Ennakkoluulottomasti mukaan. Tavoite olisi juosta ensimmäinen kierros noin 58 sekuntiin. Se olisi 3.37 vauhtia. Ja viisikko. Kun kolme kierrosta on matkaa maaliin kohta lähtöpaikan kohdalle. Elikkä ensimmäinen jänis Lauri Hassi siis sinisessä asussaan vetää porukkaa ja kello käy Jarkolla tarkkaakin tarkemmin seuraa vauhtia. 5.8.2.7. Se on erinomaista vauhtia juuri niin kuin Lauri Hassita pyydettiin. Ja se, miksi tässä on kaksi jänistä, on se, että Ville Lampinenkin saa tässä alussa jänisjuoksua ja pystyy toivottavasti auttamaan Topia ja Joonasta sitten siellä 800 eteenpäin. 1500 metriä siis meneillään tällä hetkellä. Ollaan moukarihäkin kohdalla. Naisten moukarikilpailukin on koko ajan meneillään. Edelleen Hassi vetää, Lampinen seuraa siinä johtavan rinnalla. Raitanen hyvin helpo-oloisesti pysyy tässä mukana niin kuin pitääkin. Kiristyksen aika on kohta tuossa eteen, kuten myös hienosti Saarijärven juoksija Joonas Rinne nelospaikalla tällä hetkellä väijyy Raitasen selkää. Ja olisihan se maukas viedä vaikka tästä voitto. Se olisi kova temppu se olla maalin kohdalla ja Lampinen siirtyy vetovuoroon. Hiukan aiemmin tuli Lampisen vetovuoro, mutta hän on varmasti Suomen paras jänis, mitä tähän voidaan saada. Hän on erinomainen näissä yleensä. Raitanen on juossut 3.42 ja sadasosat siihen päälle. Se on hyvä perustaso, mutta itse mies haluaa vielä kovempaa vauhtia. Hän on kakkospaikalla lennokkaasti oransseissa kengissään. Nyt on hieman vaikeuksia Rinteellä pysyä mukana, kuten kilpailun nelosella Abuehetreirillä. Hänkin on juossut hyvin toistaiseksi ja Lampinen irvistää, yrittää pitää edelleen vauhtia niin hyvänä kuin mahdollista. Toinen kierros oli noin 60 sekuntia, eli hiukan liian hidas ja sen takia Lampinen pisti vauhtia lisää. Jo vilkuili koko ajan kelloa vasemmassa ranteessa, että missä vauhdissa ollaan ja repii, jättää siitä leikin sikseen ja nyt on Raitasen vuoro vetää, irvistää Rinne seuraa. Hän on vaanivaisena siinä selän takana, mutta Raitanen pitää ykköspaikkaa. Yleisö riehantuu harjulla, kun oman kylän mies, oman kaupungin mies Raitanen vetää 400 metriä enää matkaa maaliin. Hyvin tulee Joonas Rinne myöskin perässä ja hyvin kulkee tänään myöskin Topi Raitasen juoksu. Tulee selvästi kiihtyvä viimeinen kierros.
Rinteen ennätys 3:41.38. Miksipä ei vaikka sinne, kun Raitanen vetää takaa suoralla. 300 metriä matkaa maaliin. Pystyykö Joonas Rinne vastaamaan? Edelleen pystyy, ja olisipa maukas tilanne, jos pysyy tässä vauhdissa vielä tuohon loppusuoralle. Ja sitten on hyvä mennä vaikka ohi. Ollaan menossa alle 3:40 tahtia tällä hetkellä. 200 metriä, vähän reilu enää matkaa maaliin. Raitanen vetää, Rinnekin kestää edelleen. Minkälainen aika saadaan täällä? No nyt hieman jää Rinne. 1.2 metriä, ei pysty enää vastaamaan. Raitanen näyttää menevän tätä kilpailu voittaa kohden, ja hyvää aikaa kohden. Hän ei ole siis 3:40 alle vielä pystynyt tätä matkaa ikinä juoksemaan, mutta nyt on lähellä. Enää vajastaa metriä matkaa maaliin. Raitanen irvistää, yleisö pomppaa penkeistä ylös täällä, kun seurataan mihin Raitanen. Nyt on sekunneista kiinni, pääseekö 3:40 alle venytyksestäkin. No ei ihan, 3:40.35, ja Rinne on aika lähellä maalissa. Pystyykö ennätykseen? Ei ehkä ihan. Raitanen on kilpailu ykkönen. Hyvin antoi Rinne vastuksen ja nappaa itselleen kakkospaikan tässä kilpailussa. Raitanen 3:40.35. Raitanen tekee oma ennätyksensä muutamalla kymmenyksellä. Rinne juoksee kauden parhaansa 3:42.51. Ja Abuehta Heeri, hänkin juoksee oma ennätyksensä, ja niitähän riittää tässä juoksussa. Topi Raitaselle joka tapauksessa oma ennätys, ja minusta erittäin vahva tuo viimeinen 400 metriä, ehkä viimeinen 150 metriä molemmilla miehillä hiukan hyytyy, mutta joka tapauksessa oma ennätys. Vielä ei nähty sitä 3:40 alitusta, mutta tänä kesänä se kyllä nähdään. Muutama kymmenys. Eikä ihan Rinne jaksanut tähän loppusuoralle 200 metriä ennen. Sitten rupesi pikkusen tässä kovassa kyydissä Rinnekin hyytymään, mutta on hyvässä vireessä. Ensimmäinen kierros oli sitä tavoiteltua vauhtia. Toinen kierros oli aavistuksen liian hidas, ja sen jälkeen tuli vähän rytmivaihdos. En tiedä, tuliko liiankin nopeasti. Ville Lampinen kiihdytti vauhtia 800 ja 1000 metrin välillä, mutta koskapa se täydellisesti voikaan mennä. Hyvä juoksu joka tapauksessa molemmilta kärkimiehiltä, ja hyvä, että Topi Raitanen saa kovaa vastusta nimenomaan tällä matkalla Suomessa. Joonas Rinne pystyy häntä haastamaan, niin kuin tänään nähtiin. Joo, tämä on maukas kamppailu. Koska esteissä Topi Raitanen tietysti tällä hetkellä Suomesta ei kotimaista vastusta saa. Ja tässä vielä tulokset tähän miesten 1500 metrin juoksuun, ja ilahduttavasti siis useita omia ennätyksiä. Hyviä kilpailuita on nähty jo tähän mennessä.